No niin, hyvää iltaa tältä itärajalta taas nimittäin. On nyt tämä Vostokin demo päivittynyt. Nyt tässä nähdään, että Public Demo versio 2 on ladattu. Eli joo, en yhtään tiedä mitä nyt tähän on lisätty. Tuskin nyt hirveesti, mutta... No, jos on demosta versio 2, niin kai se pitää nyt testata. Tutorial kyltit, the Volvin order, welcome as new controls. Itemsi, containers, equipment, weapons, okei. Okay. Ei, tämä on aluekin näköjään erinäköinen kuin viimeksi. Pitäisikö tavallaan mennä tänne? Tervetuloa demon pariin, kiitoksia. Eli pieni demo. Tarkoitus on niinku... Saa palautetta noista mekaniikoista ynnä muuta, juu. Have fun, kiitoksia, kiitoksia. Sitten mitä uutta? Tämä on nyt se tärkein. Mä en yhtään niinku tiedä, mitä tähän on lisätty, niin tässä nyt nähdään. Eli... Inventory systeemin versio 2, equipmentin systeemin versio 2. Sitten näköjään Winter Options ja optikkia tullu. Rekoilija on muutettu. Mikä on ARM IK, sitä en tiedä kyllä. Demo settings ja... Niin tähän on vähän niinku kaikkea tähän on päivitetty. Uusia aseääniä ja kaikkea. Scrolli. F2 elementit. Miksi mä voin tässä mitä... Eikö täältä joo? Tämä oli viimeksi mulla sanon pois, että tämä on niinku tämä potti Spawner Jonson päälle. Weapon position right. No tosi hyvä, tuossa voi vaihtaa tuon. Sitten on nämä kaikki perusgrafiikat täällä. No, tässä nämä niinku näppäimet on mulle tosi väärät taas. Kyllä tänään niinku voi. Voi niinku pelata, mutta ei tämä nautintoa silti oo. Containersi. Juu, tämmösiä. Tätä. Eikö se lukeekin Midlemousi, oho. No on tosi tämmönen... Perus. Tämmöstä, no muissa muussakin pelissä tämmöstä niinku luuttisysteemiä tai laatikosysteemiä näkyy. Itemissä ja sitten... Hei. Niin mä oon tämän sama ekstra kuin viimeksi. Demo transitio, niin ei sinne vielä mennä. Etkäpässä kaikki läpi, niin ei sitten unohdu mitään. Yleensä mä niinku saada niin nopeasti, kaikki sitä jää niinku huomaamatta. Mutta täällä saa varusteetkin otettua. No niin, backpack. Ihan perus tämmöset vaatteet. Ja niitä on 2C vaan tässä tällä hetkellä. Okei. Olis kiva taas mennä niinku katsomaan tätä näppää, mistä mä sain nyt, niin saanko tässä nyt inva jostain auki. Ei ainakaan iista aukkee. No joo, tässä on tämä perussynkyt täällä. Onko nyt samat kuin viimeksi? Kato SVD-kin, huh? Mosiini. Nyt se on joku haulikko. No joo, otetaanpa tosta tuo... No. Ja mikä tästä on, sitä asetetaan tuo vaikka K461. Nyt mä sitä, en tiedä, onko mä sitten panoksia tässä. Varmaan kannattaa joku klokki ottaa tuosta. Ah, täällä oli tähtäimetkin, oho. Jaa. Mitähän nyt tuo mun ase ampuu? Mä oon muuta molempia. Sitten... Sillä näkyy tuo niinku tyyppikin, että raree. Onko se suppressori ikin perhana? Mikä niinku ero sitten näillä on? Palue on eri. Lightweight. Tuli pistoli, oho. Mä ottaa kaikki, kun en mä nyt niinku jaksa niinku... ...ehtiä mikä on oikein. Otetaan tuo punapistetähtäin, joo. Loputtomasti syntyy vihollisia. 3 enemiä tulee kerrallaan. Noir mappi. Eli coming in public demo 2. Uusia mappeja.
järvialuetta, sitten on radaria. Tai kaikkea tämmöistä highwayta. Okei. Onko valti niinku... Mä haluan nähdä noita näppäimet, oliko se joku invanäppäin. Ei meillä niinku mikään kiire tässä nytte. Inventory. Tässä nyt ei varmaan voi nyt tässä niinku oikeesti käyttää vaan. Vai voiko? Midlemose puttoni on ladderi, firee. Reload inspekti. Canted aim, joo. Joo, se toinen tähtä, se laittaa tuohon vaan kylkeen. Tässä voi olla vaikka se... En nyt rupea selittämään, kun te tiedätte. En mä nyt tässä niinku äkkiseltään näe. No selviikö meidän tuli demo-alueelle kuolemaan heti. Nyt vaan toivottavasti meillä on ase sitten oikeesti. Ja näkee samaa karttaa kuin viimeksi tämä villake, joka oli ihan niinku oikeesti hyvä mappi. Ei, niinku, ei mulla ole aseita mukana täällä sitten kuitenkaan. Mä otin ne, mutta ne mihinkä ne nyt niinku meni. Mä taas niinku tämä sama kysymys, kun minusta viimeksi saa otettua käteen, kun mä lähdin täältä. Ne kamat käynyt tänne pöydälle. Miten hitossa nyt ei niinku tule mukaan? Ah, mulla on se mukana sitten vaikka enää ottaa näitä. Mitä helvettiä? On se otettu tuossa se pistoli ainakin. Joo. Ykköstä niinku voi aktivoida, mutta mä painan ykköstä tapahun mitään. Invasta pitää equipmentti slottiin laittaa. Mä en nyt niinku invaa kanssa mistään nyt auki. On juttu sieltä tyhmiä kysymyksiä. P:ssä on niinku kiikarit. P:ssä taskulamppu. Onko se niinku pelissä vähän liian vaikea tämä niinku asetukset vai? Kuvitteleeko mä vaan? Mitä mä niinku en saa asettaa ollenkaan käyttöön? Oliko mulla viimeksi sama? Oliko se joku puki viimeksi vai mikä mulla oli silloin, kun mä sanoin niinku asettaa ollenkaan käyttöön? Mä en muista mitä mä silloin tein. Mä niinku ihmetin, kun mä sanon asettaa käyttöön, että mä pitkään sitä mietin. Jotenkin mä saan niinku selkiytettyä se. Tämä et niinku saa mistään asetta käyttöön. Se on vähän niinku eri kohdassa kuin viimeksi. Eikä me vissiin nyt aloitetta eri kohdasta. Me ei tullut aloittaa, kun mä en saa asetta niin. Voi nyt perhana taas. Tässä niinku on selvästi nämä ohjeet. Inventorista pitää niinku tuonne tavallaan tuonne rullaan laittaa ne fiiliin, mutta kun ei enää... Näin. Kun mä saan niinku mistään invaakaan, kyllä nyt saa invaa, okei. Okay. Tyhmä minä. Eli nyt vaan niinku tämmönen... Nyt vaan ihan niinku täysin tämmönen Tarkov-tyylinen tämä inva. Mut pitää vaan nyt tässä miettiä, että... Mä saanko vaan niinku laittaa tuota aseeseen näitä juttuja, niinku... Tuli niinku tapista, minkä se otti tuon. Mä olin ite nyt ne oikeesti tyhmä. Ja kun mä saan sitä niinku takaisin enää tuosta maasta. Se heittää niinku pois. Joka on niinku omituista. Mutta niin. Mä olen nyt asettanut niinku tässä säättää niinku näitä juttuja tähän. En.
Laitetaan nyt nuo kamat päälle. Ne on liivit, housut jalkaa, eikö? Se on niinku takki. Meillä on niinku kahdet varusteet tavallaan täällä. Eikö tuossa? Mä oli lipaa, niin tuossa on housut, joo. Mutta kypärä nyt ei saa. Tavallaan sekoinen ruo meidän pistoli. Miten mä saan lisättyä nämä? No, tämä on taas taiko niinku... Se antoi nostaa, se äsken antoi nostaa sitä rynkkyä. Haluaisinko saa supersonin tuohon, mutta... Katsotaanpa nyt, kun mä otan aseen käyttöön. Se oli... Aha, se oli ladattu, just. No miten mä oon saa niinku tähtäimenkin tähän kiinni? Tyhmiä kysymyksiä. Onko tyhmiä kysymyksiä olemassa edes? Nyt kuitenkin niin, ei voi valia mihin mä niinku... Tai mikä niinku tähtää mulla on periaatteessa, kun ne on kuitenkin suuri osa nostaa käy tuohon rynkkyyn. Niinku niin, tuossa lukeekin, oho. Niin X-stä voi niinku vissiin... Eli optiikka. Nyt se on paljon nelossa, se laittaa tuohon tuon. Tämä on tavallaan niinku... Jos tää käydään läpi, niin se opitaan, niin on aika selkeetä, mutta kun halutaan niinku tavallaan... Tai niinku aloitetaan, niin mä jotenkin tuntuu. Mä en tämmösiä pelejä pelannut, niin mä jotenkin tuntuu niin vaikeen enemmän. Se on niinku tuo RDS tuossa kiinni. Okei. Okay. Nyt meillä on siis rynkky valmis. Ja meillä on sitten varmuuden vuoksi tässä... onko vielä muslle breikkiä tuo? Niin se oli tuo supersori, miksi se laittoi, joo. Oho. Tuo kuulostaa hyvältä. Tai edelleen tämä peli niinku vaikuttaa ihan saatana eeppiselle. On jopa niinku liian realistinen tämä alku tässä. Tämä on niinku... On niinku vaikeuksia, kun näette päästä eteenpäin ees. Nyt mennään kasvamaan tätä niinku... Täältä vihollisia nytte. Mä haluan niinku niitä räiskiä. Nyt silleen nyt siis nyt sen kautta ottaa niinku mitään niinku vakavasti. Mä haluan testaa vaan tää niinku... Niinku sanottu, niin näppäimetkin on ihan päin helvettiä, niin mä tän voi säätää varmaan niin. Nyt täytyy pysyä täällä hengissä. Onko tämä kuitenkin eri kartta? Mä niinku näyttää eri kohdalla. Onko se niinku tässä se kylä, missä me viimeksi ammuttiin? Eli täällä on kolme niinku vihollista meidän kanssa. Niin tuossa on tuo niinku... Toivottavasti laittaa toisenkin tähtäimen. Mä ehkä joku vähän niinku pienemmän. Tai vaikka isomman. Täällä on sataa vettä, niin ei niinku kuule kyllä mitään niinku... Täällä porukkaa nyt liikkuu, mutta tuskin on hirveesti juokseekat täällä. Paitsi minä vaan tällainen juokse ja hunttaa näitä äijää. Tavallaan ne juoksee täällä tahalle, että joku ampus minua. Nyt pitää vielä katsoa, onko se päällä oikein se spawneri. Ei se on päällä, joo. Täällä oli se summeri. Laitetaanpa se on vinteri, koska minusta vinterinä... Ja hitto, kun saa kenttä karhu tullut, se oli ihan viittejä. Vinteri, minä tykkään vinteristä. Joo, nyt ei kai katunut peli, ei. Niin kuitenkin Suomen kyseessä, niin talvi on hyvä teema. Tämä on rajalla. Mä en tiedä kummalla puolella me ollaan, mutta kuitenkin sama aluettaan se on. Mutta niinkö niinku hypätä tämmöseen talloon? Ei varmaan voi. Joo. Toivon mukaan tää tulee nyt tää hyppitä vastaan. Ui vittu, mä menen ammuttaa nyt. Täältä jostain joku räiski, mä en tiedä missä se on. En tiedä, onko se nyt niinku pelissä potteja nyt kehittynyt, onko se aika tyhmiä ne potit sille. Minun mielestä oli aika yksinkertaisia, mutta... Eikä tätä ainakin peliin niinku tässä... Edessä on aika paljon kehitettyä.
läpi, jos täältä meitä ammuttiin täältä. Ne oot ihan väärin kuullu. Mutta... Sitten miten vaikka se on ajan nähdä täältä sitä puskasta, niin se on eri asia. Ja se välttämättä se saattaa myös kaikua, että mä katsoin niinku luulin väärin. Tai se ainakaan, että se saa ammu meitä ikkunan tanakkaan. Tuolla on joku. Tuossa on joku. Ei se oli tuossa. Plus mä näin tuolla toisen äijä. Mä en tiedä miksi se vaan niinku... Just niinku tulee tyhmästi se käveli tuossa niinku aukeilla. Onko se niinku kiivetä? Se olisi joku oli laittarinäppäin, mutta mä muistan mikä se oli perkele. Okei, piti ottaa aseen. Loogista. Eikö se pääsi katolle, hei? Pääsee. Noni. Nyt se on semmonen OP-spotti, missä eikö... Näitä kannattaa käyttää hyödyksi, vaikka nyt tässä onkin tavallaan tykiruokaa olla, mutta... Tämmöset hyviä paikkoja monesti. Tulee se yksi aja, jossa on, mä en tiedä mihin se meni. Ja tuntuu vaan, että se käveli niinku poispäin. Täällä pitäisi olla kaksi äijää vissiin vielä. Joo, eikö se ollut sitä kolme enemies siellä spafnaa, niin... Mut takana joku läiskii tuolta nytte. Ei me ei osuttu kyllä ollenkaan taaskaan. Okei, se kuoli. Okei, semmonen niinku raakille potti tuli vaan niinku kohti ja ampu. Tää niinku luulis, jos avataan tuli, niin sitten ei saa tapettua, niin se niinku tavallaan meni suojaan tuosta. Se meni tuonne talon nurkalle. Se nyt jäi niinku tohon keskelle vaan. Täällä on yksi, se on vissiin tuolla se äijä. Ellei nyt niinku spawnaa uudestaan sitten. Se meni liian kauaksi. Aika kova edelleen. Aseiden kautta se on niinku se... Tavallaan... Niinku tässä on tavallaan tässä se hauski osuus. Tai paras. Aseet jotenkin tuntuu niin hyvälle. Pitäisikö nyt lähtee juoksemaan? Toivon mukaan mä en kuule, kun mä hyppään tästä. Ei, hyvä. Onko tämä oikeesti niinku... Samaa kartta? Saattaa olla sama, mutta... Se on niinku muutettu tai minusta tämä alue ainakin tässä oli siinä. No tää on niinku selvästi vissiin muutettu vaan vähän sen joo. Joo, mutta missä yksi ajatun tällä sitten on? Me jättää vaikka kuollaa, kunhan me niinku... Nähtäis porukkaa täällä. Minusta tämmöstä ei ollut ennen täällä. Mulla on niinku demo-alue. Kyllähän tuolla heilahti, ja olisi niinku kivi heilahtanut. Ei se tuskin se äijä täälläkään sitä pusikossa kämppii. Vai näinkö mä sitten niinku, minusta kun mä näen, että se käveli äijä tänne päin. Saattaa olla kyllä se, mikä me tapettiin, jos se juostaa niinku kielet juoksemalla täältä. Tämä olisikin vaan saa semmonen niinku rumplemoni tavallaan. Täällä joku on meitä ampu täältä. Semmonen moni, missä niinku tulisi niitä potteja, tulisi niinku kukaan niinku enemmän. Niinku tavallaan niinku teach matchi. Mä en näe missä se on. En saakaan ammu meitä, onko se tuolla? Tuon kanto taas. No, missä se on tuolta? Hitto kun ei näe. Tuolla. Okei, kuoli. Ei sun yhtään panosta meihin. Niinku mä näin oikeesti tuli tänne päin. Se hyvin tuli hyvä, vaikka se mietin niinku tavallaan tuon niinku... Tuo tuon ase, missä tavallaan oli, missä kusit on täysin... Ei me ei osuttu vielä kertaakaan, meillä on full HP:t. Nyt tällä vissi on kolme uutta se spawnunut, kun mä tapoin kaikki kolme. Niin onnekin pitäis semmoinen huomaa, että... Vaan kuitenkin tämä peli ei ole niinku yksin pelissä. Niin kuin on sanottu, niin
Aika paljon noita pottien vaikeutta nostaa kyllä. Taas me ammuttaa jostain eesti. Tai se on se vaikka, että ei äijää näe, kun ne on hyvin niinku piilotunut äijät kuitenkin. Vaan niinku luonto on tämmönen niinku... Realistinen on vaikea erottaakin nuo jätket kyllä. Tai ne osuu kyllä yhtään mihinkään nuo potit. Nyt se juostolla kunnolla, hei. Tippuko? Ei vitu se tippu, se varmaan jäi tuohon. Tuo se varmaan johonkin jäi. Onko se porotanut te puitten läpi? Mä epäilen, että ei voi, mutta... Mä en kyllä aina kasunut kyllä siihen minun mielestä. Mä en tiedä, että mä oon niinku pelin niitä fysiikoita kunnolla, miten tuo panos niinku... Tavallaan tippuu. Kun tippuu se äijä, mitä vittua. Jaa. Niinku en tiedä, miten paljon pitää ennakoja, kun tuo äijä juoksi tuolleen. Se näköjään se tippuu. Avas taas tulee, mutta ei sunnu meihin yhtään. Tässä niinku... Ei vittu. Tuon takana joku jätkä tälle. No missä hei? Että se niinku tietenkin voi vihollisia luuta, että mulla ei ole mitään muuta kuin tätä purkkeen. Täällä pitää nyt muistaa, että on toinenkin äijä sitten. Me voidaan niinku yllättää takapäin helposti tässä. Hitto, mitä on ollut ihan kunnolla, hei. Mä en näe missä se on. Se tuossa, jos se tulee ääni tuosta, mutta mä en näe sitä. Aika kovaa. Miten mä en näe sitä? Se on saa pusikossa tuolla. Aika nolo taas. Ei ole tuo yhtään damakkeen oikeesti. Mikä nyt pottien nyt idea on niinku... Niin pitäisi joku sinkot saada varma, että ne osuus. Mut kun te katsoo niinku niin silleen... Vaikka ammukit osaan tarkasti, mutta niinku... Mä saan kohan yritän niinku tavallaan hakea niinku kontaktia, eli meidän pitäis kyllä osua moneenkin potiin. Nytkin tavallaan ollaan kartan keskellä tässä niinku katolla. Ootetta, että joku ampuu, miten kuullaan mistä tulee. Ja tuossa niinku näette, miksei näe meitä tuo. Tuo ei kyllä ainakaan luutta, se vaan kävelee täällä. Hei! Mä oon täällä. Mä paska tähtää. Aina kuoli ykkösellä. Jotenkin vähän peittää tuo supressorilta. Joo. Nyt on ammuttu 6 pottia. Nyt pitäis tulla 3 uutta tänne sitten. Vähän tämmösen jäätymispiikkejä tulee jatkuvasti mulle. Hetki miettää kaatuuko peli, mutta ei sitä kaadukkaan. Hei. Nyt niinku tästä ei tehdä toista jaksoa, tämä jää tähän yhteen, mutta... Edelleen tämä on niinku ihan saatana eippien tämä. Jo fiilistellä jopa pelaate. Kaikku, mä en oo varma, tuolta se minusta ampuu. Nyt niinku kaikku, otettiin ensimmäinen osumakkiin. No tuolta se ampuu, mutta se kaikkuu tuon. Miten se meitä pommittaa? Mä en näe sitä, missä se on. En oikeesti näe. En usko, että se meitä ampuu sokkonakkaan kuitenkaan. Onko se täällä se? Kyllä se on pakko olla sit muualta. Mä voisin niinku takaa ampua, mutta tuskin se nyt täältä ampuu näin epätarkasti. Tuo ääni niin kuulus täältä. Ei perkele, en mä asu, niinku en erota. Onko mä niin vanha, että mä näen sitä äijää? Nää on kuitenkin mustat vehkeet päällä. Nyt ampu täältä joku. Onko se täällä, helvetti? Se... Pakko se olla täällä jossain. Mä en niinku täälläkään näe ketään. Kai se tulee päälle. Jaa, onpa kyllä outo. Hyvin kaikuu kyllä nuo äänet. Ollaanpa nyt tässä niinku... Mä varmaan mitä asian suuli ehkä kyllä nää. Mitä ammuta ollenkaan. Sä ajattelin, että se on oma.
Ei saatana, missä se nyt mun häirihtee nyt, missä se äijä on? Onko mukaan näin ovella jätkä? Joku potti. Se on niinku pusikossa ampuu. Vai sä kuitenkin jakso haukkunut niitä potta, kun ne on niin huonoja ampumaan. Ja taktiikat on hän kolla, no potilla konsanaa. Se oli noin kaukana oikeesti. Okei. Okay. Ja se niinku tyyli näki, samantien oli paikallaan. Toinenkin jätkä täällä. Miks sä mut toisia se? Malla puolella sitten varmaan. Nyt taas en niinku nää. Täältä päin se tulee se ääni, mutta... ei mitään tietoa missä jatkaa. Mennäänpä tähän puumaijaan kahtomaan. Kai se meitä ampuu nyt sen matkan. Ei ammu ees. Täällä on niinku sänky. Patje. Joku ampuu kyllä meitä täältä päin nyt. No, mä oon se ikkunassa, ampukaa nyt. Tuolla joku. Okei, okay, aika helposti kyllä tippuu. Yksi kuti rintaan, niin se tippu. No, kuulettava laukaiset oikeastikin on, mutta niinku... yleensä peleissä olettaa, että pitää ampua pari kertaa. Jaa. Onko nyt niin, että ei tällä näistä ole mitään vastusta? Vaikka tässä edelleen on idea se, että sä vaan testaat tämän tavalla aseita ja tää niinku... mekaniikka, mutta no putit kyllä aika raakileita. Mä hyppään nyt tässä, saattaa olla vähän verta. Noni. Vielä haluaisin ampua pari pottia. Kuitenkin aina on niinku hauskaa... räiskiä menemään. Miten tämmöisiä pelejä ikinä on kyllä pelannut, niin kuin on sanonutkin, että... mä en tykkää enemmän semmoista niinku, missä tapahtuu nopeammin. Vaikka nyt tämä onkin tämmönen tosi iso genre. Ne kasvavaa pelejä, niin... silti on vähän niinku... ei ne molemmat pelit aina pelaa, mutta... noni. Nyt otetaan, että joku ampuu. Ollaan pelattu nimittäin ihan just puoli tuntia, oho. Noin, räiskittää vähän postilaatikkoa. Hei, mä oon täällä, ottakaa mut nytte. Mä oon täällä. Nyt viisi pitäis olla niinku tullu uusi kolme jätkää tänne. Onko täällä puolella sitten taas? Joo, ei jää mut täältäkään kukaan. Mitä helvettiä? Loppuko ne vihut kesken vai? No niin, nyt alkaa tulla sieltä. Miten se ampuu meitä täältä? Ei se tätä näe mitään. Nyt mä oon se paikallaan koko ajan. Niin tavallaan ilmainen kohde. Mitä se mulla on single vire päällä? Kannattaa aina pitää singleä melkein päällä. Voit niinku rämpyttää kuitenkin sitten aika nopeasti. No niin, missä sä oot? Mä oon paikallaan tässä, hei. Varmaan nyt vaihto paikkaa vähän. No niin, tulehan nyt. Meikä käyttää pistolia, kun sä oot niin huono. Tää niinku katos vain, okei. Kato. Voi tuttu ase, hei. Noniin, hei, missä te ootte nyt? Kovin jootte räiskivää, mutta kun pitäis tulla esille, niin ei kukaan tule esille. Tästä me lähettiin, tästä taittiin lähteä. Niin ollaan niinku mapin reunassa.
Mä haluan tappaa vielä pari jätkää, se on ihan varmaa. Mä en lopettaa video, kun mä saan tapettua. Oho. Okei, mennäänpä nyt tänne päin. Mä veikkaan, täällä on niinku... Tää nyt voi yksi äijä jäljellä. Joka ei juos karkkuun meitä, kun mä huomasin. Tai mä huomasin, että hän niinku jäi kiinni, kun se ampui meitä. Tuolla olisi niinku niitä ottaa pistoolilla sen vaikka. Niinku tästä mennään. Jos on tuolla, se ampuu meitä uudestaan varmasti. Ollaan paikallaan hetki. Ei ammu, okei. Täälläkään ei. Ei sitä ole koko tässä enää täijää varmaan. Paitsi se yksi varmaan jäljellä enää. Mun tapaan nyt rynkky kätteen. Oppeko kohta joku ampuma, kun rynkky kädessä. Ei siltikään ammu meitä kuvaa. Eikin tämä kiinnostakaan mun vettä, mitä tapahtuu. Tuleeko se... Ei tule mitään, okei. Okay. Ei varmaan mitään lisätty tuohon vielä. Efektejä, mutta joo, eikä se sitten muuta auta. Jos tätä vielä pahasti lopettaa, se enää äijii. Näköjään päätti kaikki hylätä meidät, niin... Alue on nyt niinku meidän tehtävä näköjään suoritettu tältä erää, kun ei tällä kettää tule. Olisi nyt kiva saada joku tämmönen niinku... Enemmän niinku vihuja tähän demoversioon. Voisi niinku räiskiä kunnolla, vaikka tulisi niinku 20 tänne kerralla. Ei täällä oo ketään. Niitä vaan nyt tien päähän mennään, sit ollaan hetki paikalla, katsotaan ammuttaanko. Näin. Nyt ollaan niinku ihan paikalla, ollaan niinku tykiruokkaa. Tai ilmanen kohde jollekin ampujalle. Ei ammuta, okei. Okay. Kiitoksia katsojille, että tämän demo-testaus oli tässä ja palataan sitten taas tämän pelin parissa, kun julkaisu on, tai sitten julkaisu on aika kaukana, mutta palataan sitten uuden päivityksen parissa, että katsotaan mitä uutta on tullut. Tai edelleen peli on ihan niin kuin täysin viskattavissa, kun suomalainen tekijä, niin aivan eeppinen. Kiitoksia ja hei hei. Ai, että kun on...